No perhana! Markus tässä. Morjesta. Taas ollaan pitkästä aikaa Ylläksellä pyöräilemässä. Lähdetään tonne maastoon, kun noi maastoreitit on tehty. Täällä on nyt joku viime vuoteen nähden niin tullut muutosta, koska tähän on laitettu tekemään tämmösiä jumalaisen kauniita mökkejä tähän rantaan, joten pitää nykyisin mennä tuolta, mistä ennen meni latu. Sieltä Jounin kaupan takaa. Takaa mennään. Tästä kääntyy. Tämä on kyltytettykin, että reitti järvelle, niin tästä mennään. Että nythän tähän ei ole vedetty latua, kun tämä on kaikille. Tämä on tämmöinen aurattu, että tässä pääsee kaikilla moottorittomilla välineillä. Tässä saa tämmöinen sähkömoottori toki olla fillarissa, mutta polttomoottorivehkeillä ei saa mennä tuolle järvelle. Kelkalla siellä ei saa ajaa. Ja tässä on tosiaan tämä Yllä Swing, joka kaikki swingers tulee tähän. Kuten näkyy, niin täällähän saapii ajella jo valot päällä, eli kello on about 12 päivällä ja pilvinen päivä ja kaamos vähän niinku alkanut. Saattaa se ihan silleen inasen pilahtaa tänne se aurinko vielä. No sitähän kylälle kyllä osu, kun se on tunturi teessä, mutta tunturin päälle ehkä. Mut meillähän on siis silleen, ettei tuonne tunturillekaan osu, niin taitaa olla viitisen päivää semmoista, että niin kuin, että aurinko ei nousi ollenkaan. Ja 22. päivä on sitten se kaikkein, tai 21-22 siinä se kaikkein niin kuin pimein hetki. Ja nyt ollaan menossa mun käsittääkseni 16 päivää, että jos tunturille kiipeä se ei olisi pilvessä, niin saattaisi just tähän aikaan aurinko vilahtaa. Miten ihmeisenä? Noin, mennään täältä. Eli mä ajattelin, että mä lähden käymään kotamajalla, koska mä en ole nyt tässä pystynyt tässä 2 kuukauteen vajaaseen, niin oikein ajelemaan. Ensin oli kiirettä ja sitten oli korona. Op, ja sitten on ollut taas kiirettä. Niin tää on myös tää kotamajassa kaikkein parhaassa kunnossa oleva reitti. Kiitos, thank you. Thank you, you have very polite kids. Nyt mä en kattonut lähtiessä, että milloin on viimeksi vedetty reittiä. Eli tuolta Ylläksen sivuilta, niin sieltä löytyy semmonen kartta, joka on myynnissä. Mä luulen, että se, mikä näkyy ilman maksua, niin siinä varmaan näkyy niin kuin sillä lailla, että näkyy, missä reitit on ja mihinkä ne on tänä vuonna vedetty. Ja sitten se maksullinen, jonka itse olen ottanut, 10 eurolla tuetaan näiden reittien ylläpitoa, niin sillä saa sitten semmoisen, missä näkyy, että missä menee reittikoneet ja milloin on, niin kuinka monen tunnin päästä, kuinka monta tuntia on siitä, kun on edellisen kerran joku reitti ajettu. Eli suosittelen vahvasti sitä, varsinkin tämmöiseen aikaan, kun lunta sataa. Viime yönä hän on tullut siis lunta ihan ainakin 2 senttiä, mutta siis sitä tulee niin kuin tähän aikaan vuodesta niin kuin joka päivä sitä lunta, että ei ole mikään semmoinen, että niin kuin yksittäisen päivän homma, että nythän on ollut pilvistä käytännössä tuolta lokakuulta saakka. Silloinhan oli niitä kovia pakkasia ja ne oli marraskuussakin. Joo, mutta nyt on tässä nyt, sanotaan nyt, että mä en tiedä, onko minun joulukuussa nähnyt vilaustakaan sinisestä taivaasta. Saattaa johtua siitä, että olen maannut sisällä silmät kiinni peiton alla tai sitten
Excelin kanssa istuskellut, mutta mut joka tapauksessa on ollut semmoinen fiilis, että ei tässä nyt juuri A, aurinkoille nähty, B, lunta on tullut vähän yhtenä jos toisena päivänä. Meillä on ensin pihassa aura, niin ei tarvitse just siitä ihan kauheasti kiinnostua. Lunta ei ole mitenkään älyttömästi, mutta olisiko kuin 70 senttiä. Mutta sitten sitä niinku tulee tasaiseen tahtiin, että nytkin kun tässä polkee, niin tässä koko ajan semmoista niin pientä hankea kynnettävänä, että ei ole kuin joku 2-3 senttiä, mutta on se nyt kuitenkin enemmän kuin semmoinen ihan normi kova. Jos nyt vertaa kesäreitteihin, niin nämä talvireitit, niin näähän on siis raskaampia polkea, mutta äärimmäisen paljon tasaisempia. Täällä sitten taas talvireitillä varsinkin näin alkutalvesta, miksikä mä tämän vielä lasken, vaikka lokakuussa alkoikin. Kannattaa pysyä tuossa keskellä uraa. Reunassa saattaa olla aika upottavaa vielä. Jaha. Sitten täällä on näitä tämmöisiä sinisiä keppejä, mitä ehkä äsken huomasitte risteyksessä, niin niitä pitää seurata. Ne on reitin merkkejä. Huomaan muuten, että on kyllä toi viheliäinen tauti, toi korona. Meni nyt ihan niinku käytännössä kuumeetta tällä kertaa, mutta kunnon se romahdutti ihan yhtä tehokkaasti kuin viime vuonna. Alkaa heti jo hengästyttää. Ei niinku. Ja sen takia mä nyt valitsin, että mä lähden nyt tämmösen kevyen reitin, eli käväsin tuolla Kotamajalla vain ja takaisin. Se on varmaan joku, olisiko joku vajaa 20 kilsaa. Täytyy katsoa mitä se nyt sitten todellisuudessa. Jaha, nyt vähän mennään kesäreitin eli ladun vierestä. Tässähän nyt on tämmösiä, mikä tuo nyt on nimeltään, tommonen lintujen ruokkima asema, jossa nyt ilmeisesti nyt ei ruokita. Se kertoo linnun metsästyksestä, eli tuossa on tommonen tänne tehty, jollakin aikaisemmalla videolla siitä mainitsin. Ja sitten ehti tulla lumeisiin, niin en ehtinyt käymään läpi sitä reittiä, mutta tämmönen Äkäslompolon kyläyhdistys, ei kun Äkäslompolon sukuseuran tekemä tämmönen historiapolku. Taitaa olla niin, että tälleen talvella osittain saavuttamattomissa, en ole ihan varma, mutta niin kuin ainakin osuu sillä lailla, että noi rastit niin osittain ladun varrelle ja osittain jonkun muun varrelle, eli vaatinee erilaisia kulkuvälineitä. Kaikkien rastien löytäminen ja saattavat olla lumen alla. Mutta kun kesällä tuutte, niin ainakin teoriatasolla niin onnistuu myös fillarilla. Kovasti tykkään tästä polusta, joka tänne on taas tehty. Näyttää menevän about samaa reittiä kuin viime vuonna. Saattaa olla, että ne on vetänyt joku kepsin kanssa tämän, koska näyttäisi vähän niin kuin samalta maisemat. Mutta tää on kiva pätkä. Tässä niin kuin tää kiemurtelee ja sitten tosta pientä korkeuseroa. Oikein semmonen miellyttävä. Ja kyllä mä niin kuin, kyllä mun niin kuin jotenkin täytyy sanoa, että nää, niin kuin nää talvireitit, niin nää on tälleen maastollisesti niin paljon parempia kuin kesäreitit. Kesäreitit nyt tietysti hyvin pitkälle liittyy siihen, että ne on erittäin suurelta osalta samoja kuin hiihtoreitit. Ja saattaa olla, että jos hiihtolla tulisi näin mutkikas, niin siitä voisi tulla sanomista. Että nuo kesäreitit on sitten vähän niin kuin siinä mielessä tylsempiä kuin nämä talvireitit. Mutta kumpiakin riittää niin paljon, että tälleen normi-ihmisen työkiireillä niin
ei näihin kaikkiin ehdi käymään. Ja nyt tultiin näkemään lumikenkä reitille kanssa, sitä yhtenevälle. Mä luulen, että se jatko tuosta toi lumikenkä reitti Tahkonkuruun tai jotain. En osaa varmuudella, en uskalla sanoa. Katsotaan, mitä tää menee. Tahkonkuruun se menee, joo. Nyt tullaan yhteiskäyttöalueelle. Tässä pitää varoa hiihtäjiä, niillä toimii huonosti jarrut. Oho, onpas tää latupohja paljon pehmeämpi kuin toi meidän pohja. No, huitastaas tästä reunaa pitkin tänne. Tuolta pitäisi kohta erota sitten tonne pyöräreitille. Tosta lähtee. Nyt mentiin, tuhottiin lattu, kun pahoittelen. Se oli niin alkupäästä, että se ei aika katastrofia. Tostahan sitten lähtee tonne vasemmalle, niin mä näytti vähän siltä, että vielä ei ollut Kukastunturin ylitystä ajettu. Niin se on tosi hieno pätkä. Mutta mä melkein olisin niin vähän niin semmoisella ajatuksella, uskomuksella, että se kantsia ja sitten vasta niin kuin siinä vaiheessa, kun toi aurinkokin alkaa tehdä vähän tehtävän selkeä, että toi alkaa toi yön ja päivän lämpötilaero vähän vaihtelemaan, niin se jäätyy sitten pohja paremmin, että se on aika jyrkkää mäkeä. Ja nyt tää reitti on ainakin niin pehmeä vielä, että jos tässä pitää jyrkkää ylämäkeä vetää, niin siihen kyllä jäädään sutimaan. Jaha. Hop, hop, hop. Siinähän oli tommonen reikä tiessä. Ois saattanut mennä ihan hyvin sujuvasti yli, mutta toi nyt kertoo siitä, että täällähän siis kävi semmonen tässä viime syksynä, että meillä tuli siinä, olikohan se nyt sit syyskuuta, kun se oli, vai milloin? Mennään kävelemään. No niin, no joka tapauksessa vettä tuli ihan älyttömästi. Nythän meillä on siis täällä about 10 pakkasta ja avointa sulaa vettä. Vettä tulee tuolta. Eli vielä saa olla pikkasen varovainen paikka paikoin. Eli meillähän kävi viime syksynä tai loppu. No se oli just ennen sitä, kun mä kävin siellä toista kertaa siellä Pahakurun kierroksella. Niin sitä ennen tuli lunta semmonen 2-30 senttiä ja ne suli ja vettäkin siinä ehti satamaan ja sen myötä niin meillähän täällä oli semmoset niinku vois sanota syystulvat, eli vettä oli aika paljon enemmän kuin normaalina syksynä, että meidän pihaan yleensä vain keväällä tulee semmonen puro tunturista ja nyt se tuli myöskin syksyllä. Eli vettä joka paikka aivan täynnä. Ja sitten lokakuussa niin yhtäkkiä lävähti 30-40 senttiä lunta siihen päälle. Eli siellä on nyt niinku jäi huomattomat määrät tonne vettä tuonne känkälle ja tunturiin ja joka paikkaan. No sitten onneksi tuossa tuli noita kovia pakkasia, että tämä niinku mahdollistui tämä reittien vetäminen. Tässä vähän jännitettiin, että kuinka pitkälle tämä menee. Mutta kuten tuossakin nyt huomas, niin sulaa vettä ja lämmintä maata on tuolla lumen alla aika hyvin, koska tämä lumi eristää. Niin silleen, vaikka olisi kovakin pakkanen, niin kannattaa vähän silleen silmät auki ajella, että saattaa tulla tuommoinen märkä kohta. Ja sit niinku, tässä on muuten kettu tainnut mennä tätä samaa reittiä meidän kanssa, että sekin on tajunnut, että ei kannata mennä jalkojansa upottamaan turhaa hankeen, kun valmiita polkujakin järkätään. Tämähän on semmoinen polku, että tässä ei niinku huomaa tässä
tähän suuntaan ajellessa, että nyt mä huomaan kun sanoin, niin olis muuten sanonut, mutta kuitenkin ei niin herkästi huomaa, että koko matka melkein on tuommoista loivaa pientä ylämäkeä. Ja sitten takas tullessa sen kyllä huomaa, kun se rullaa aika paljon paremmin. Kunhan muistaa ajaa semmoisessa kohtaa, missä joku muukin mennyt. Eikä tuossa uuden lumen kohdalla. Nyt ei vielä ole niinku tätä fillaroitsia mitenkään älyttömästi. Et niinku tosta se joululta sitten niinku repee, että täällä alkaa tulla niinku porukkaa vastaankin. Nyt jos niinku miettii, että ketä täällä turistia nyt on, niin vähän on jo suomalaisia, ehkä semmoista etätyöläiskansaa. Mut siis ehdottomasti suurin osa, lähestulkoon kaikki, niin puhuu englantia joko Englannin, Skotlannin tai Irlannin murteella. Eli Brittein saarilta ja Irlannista, niin näyttäisi olevan turistit. Ja nehän tunnistaa kanssa siitä, että ne kulkee no sitä haalarikansaa, ei opiskelijoita, vaan noita turistihaalarikansa, pilkkihaalareissa ympäriinsä tuolla pitkin kylää. Ja sit kun siellä ajaa fillarilla, niin ne kattoo silleen niinku monttu auki, että ajaako joku pyörällä tämmöisessä kelissä, niin ne ei lähde kyllä tänne pyöräilemään. Eli se on, niille on riittävän eksoottista se, että ne on tuossa kylällä kävelee ja sitten ne käy niillä retkillä järjestetyillä. Eli haskia ja porosafaria ja muuta. Mut sitten vuodenvaihteen jälkeen, kun alkaa tulla Keski-Euroopan sakkia, niin, jotka eivät elä saarella, niin sitten täällä alkaa olla väkeä. Et se on jännä, että niinku esimerkiksi hollantilaiset, jotka elävät siellä alavalla maalla, niin niillä ei tullut ole mitään ongelmaa pitkin yötä kulkea täällä metsissä. Eli ei ole niinku, ei näytä jännittävän eksyminen, ja sitten sveitsiläiset, se suurin porukka sitten alkaa olla, niin sama homma niillä, mutta niillä se nyt on ymmärrettävää, että ovat luonnossa kulkeneet ennenkin. Mutta niitä sitten alkaa näkymään täällä paljon. Ja sitten tietysti kun alkaa suomalaisten hiihtolomat ja näin, niin alkaa olla suomalaisia. Mutta tähän aikaan vuodesta niin suht rauhassa saa kuljeskella. Ei ole paljon kävelijän jälkeä ja eikä ole paljon pyöräilijän jälkeä. Viime vuonnahan nämä reitit päästiin tekemään selvästi myöhemmin. Ja silloin oli kyllä havaittavissa semmonen, että kävelijä oli niin paljon, että ne oli aivan syvällä kuopalla pitkän aikaa. Ja kun ne sitten lopulta oikenivat, varmaan aika monen ajon jälkeen. Mutta nythän mä sitten, jos tätä vähän pohditaan, että kuinka tänne kannattaa pukeutua. Viime videollahan mä olin lähin toppatakissa. Taisi olla pakkaset samaa luokkaa kuin nyt. Se oli huono ratkaisu. Muuten ihan hyvä, mutta takki oli liian pitkä helmanen ja tarttui kiinni tuonne fillarin satulaan koko ajan niin kuin nousi. Mutta silleenkin vähän huono, että siinä ei ollut sitä säätövaraa. Nythän mä oon tälle kuoritakissa taas liikkeellä. Et sitten alla on pitkähiäinen tekninen ja sitten semmonen erittäin hengittävä, vähän paksumpi paita. Ja sen päällä sitten fleece tommonen takki. Ja sitten tää. Ja nyt alkaa näyttää siltä, että siellä se yksi kerros, se fleece on ollut niinku ylimääräistä, että kunhan mä nyt pääsen tonne Otamajalle, niin pitää varmaan ottaa se pois.
mutta sen sijaan jalassa pitkät kalsarit ja ohut toppahousut, niin se on ihan hyvä ratkaisu. Voisi olla tuossa niinku vähän lämpimämpikin kaltsonki olla, toi on tommonen niinku minkä lie syyskeliin tehty, kun mulla tulee yleensä aina kuuma, niin harvoin on niin päin, että liikkuessa, että kylmä tulisi, mutta nyt huomaa, että voisi olla. Mullahan nyt on ollut siis kesästä saakka noin mun pyöräilyhousut, vaippahousut hukassa. Enkä nyt oo saanut toisiakaan hommattua. Tää on sen verran hyvä ollut kyllä tää satula, jonka olen hankkinut. Joka nyt on semmonen, nyt mä en taas muista merkkiä, kun Brooks. Niin se kuuluu se merkki. Mullehän ei pysy mikään nimet mielessä. Ei ihmisten eikä merkkien. Niin. Tää on kyllä niinku erittäin miellyttävä istua, joka ei tarvitse niinku fillarihousuja sen takia, että perse puutus. Mutta sitten taas jos näin niinku ajattelee tämmöisellä kelillä, niin lämmittäisihän ne. No niin, täällä on sitten näköjään sekä hiihtäjille että poroille samanlaiset varoitusmerkit. Eli tommoset mustat säkit oli laitettu tien ladun poskeen, että osaavat varautua, että täältä tulee fillaroitsijoita poron lailla. Eli jos olisi jatkettu suoraan, niin oltaisiin päästy hangaskuruun. Mut nyt lähdetään kotamajalle. Tonne kotamajan kahvilaan ei pääse muuta kuin kelkalla, jolloin sitten kahvilanpitäjähän ajaa 2 kertaa päivässä tämän reitin kanssa. Eli tämähän kovettuu niinku selvästi nopeammin käyttökelpoiseksi kuin mitä noin muut. Tää on se reitti, joka niinku varmimmin on aina kunnossa. Ja koska nää niinku kunto ei ole tuon koronan jäljiltä sitä, mitä se on normaalisti, ja muutenkin on ehkä saattaa olla tullut lisää painoa, kun ruokahalu ei heikentynyt koronassa kyllä pätkääkään. Pikemminkin maistuu vaan sellaiset terveelliset asiat kuin suklaa ja hampurilaiset ja ranskan peruna, sen tyyppinen uppos, mikään semmonen terveellinen ei. Niin tää nyt on semmonen uusi aloitus tälle kaudelle. Niin siihen tää on aivan hyvä. Ja kun tässä nyt pitää vähän sutia tätäkin eteenpäin, että ei ihan täydellinen ole tuo pito, niin veikkaan, että noin, jos olisi kiertänyt tuolta Latvamajan kautta ja Ketänkijärven ja Kesänkitunturin ympäri, niin siellä olisi saattanut olla tänään enempi hommaa. Tosin olisi mahdollista, että sieltä on mennyt reittikone niin tänään, mutta kun oikein katsonut interwebsistä sitä, niin en katsonut ja tähän uskalsin luottaa. Tossakin näkyy avovettä. Eli ei ole täällä vielä ojat lähellekään jäätynyt. Tulee tunturin sisällä on lämmintä ja sieltä valuu niitä ylimääräisiä vesiä pois, mitä sinne syksyllä tuli. Niin nyt tosissaan on noin vesipaikat auki. Tää nähdään onko koko talven ja vai miten on. Jos tulee paljon lunta, niin keväällä on varmaan aika paljon vettä. Tässä on sama homma, että tääkin pätkä niin tosta loivahkoa ylämäkeä niin kuin melkein koko matka. Eli sitten kun takaisin tulee, niin on aika paljon kevyempi. Nyt alkoi lunta satamaan. Tulee sille ei paljon, mutta silleen pikkasen. Näyttää kelin puolesta siltä, että turhaan otin dronen reppuun. Olisi voinut lähteä täysin
täysin ilman reppua. Sen verta sutivaa on, että näköjään on toi avustuksessa toi trail nyt se paras. Eli tässähän on niinku off, eco, trail ja boost. Ja niin boostilla niin alkaa sutimaan sitten, kun tulee liikaa vääntöä tuohon polkaisuun. Eli trailillä pystyy niinku näköjään paremmin säätämään sitä, että paljon sinne tulee nyt voimaa, että mennään tälle kevyempään tahtiin. Vauhtihan on aika hidas, 10 kilometriä tunnissa, että se nyt kertoo jotain kelistä, että talvellahan se on aina, ei kun anteeksi kesällä, niin siellä 20-25 välillä tuppaa pörräämään. Joskus sit vähän hankalammissa kohdissa 15, mutta tiukassa ylämäessä vain 10. Mutta tällä nyt tässä tämmöisessä koko aika alta pakenevassa lumeessa, niin tämä näyttäisi ihan hyvältä vauhdilta. Ja silti menee nyt ihan liikunnan puolelle, eli hiki alkaa tulla. Täältähän mä nyt olen jonkun kerran ajanut ilman hakkuavustusta pois tämmöisessä kelissä, kun kerran käytin akun loppuun ja silloin viime syksynä ja alkutalvesta, ja sitten toisen kerran niin tuosta käynnistysnapin akusta, missä siinä on joku varaus siinä, niin se hyytyi ja toi ei käynnistynyt toi akku ollenkaan. Sitten minä onneksi opin parikin keinoa, millä sen saa siitä herätettyä henkiin. Eli tuossa on rungossa semmonen reikä, kun siitä törkkää jollakin kepillä, esimerkiksi kuusiokulma-avaimella, niin sitä reiästä sinne akun nappiin, niin sen saa suoraan sieltä akusta käynnistettyä. Tai toinen vaihtoehto on se, että laittaa ykkösvaihteen ja peruuttaa pyörällä, että juoksee taaksepäin, niin kappas. Sinnehän tulee virtaa, kun on kyseessä sähkömoottori, ja se käynnistyy sillä. Kesällähän reitti ei kulje tässä. Kesällä tänne pääsee kahta reittiä pitkin. Pääsee niinku tästä nykyiseen näiden sekä oikealta että vasemmalta. No oikeastaan kolmea reittiä pitkin, koska mutta vasemmalta niin voi mennä joko kukaksen alarinnetta tai kukaksen yli. Ja sitten taas tuolta tulee tuolta Hangaskurusta, niin sieltä tulee sitten toi, mikä on toi latupohja, niin sitä pitkin tulee sitten toiselta puolelta reitti, joka on aika semmoista ylös-alas menoa. Siitäkin löytyy video viime syksyltä, tai no se oli siinä ruskan aikaan. Lähdin serkkuni Ramin kanssa sinne ja sit tuli vähän lyhyt video, kun alkoi sataa vettä niin älyttömästi, että en luottanut siihen, että toi 360-kamera pitää vettä, ja sitten taas enkä luottanut siihen, että tai en uskaltanut lähteä vaihtamaan batteria tohon GoProhon, kun tuli niin paljon vettä, että olisi kastunut sisukset. Ei loppu virta. Onko tämä kiinni? Ei, mutta kyllä siellä yksi fillari on pihassa. Käydään kattoo. Onpas hiljasta. Mutta nyt on siis lauantai, että lauantaihan täällä on semmoinen perinteinen vaihtopäivä. Eli jos on viikko majottu, ja niin kuin talvella usein on, niin lauantai on sitten se rauhallisin päivä käydä missään ja ajella täällä. Joo, viime kerrasta, tai silloin talvella, kun oli kovasti pakkasta, niin silloin opin sen, että tähän ei kannata laittaa virtoja pois, antaa mennä itsestä, niin se lataa tuon käynnistysnapin patterin samalla. Tällä kyllä näyttää aivan kuolleelta. Lauantaisin suljettu.
No niin. Sitten se on lauantaisin suljettu. Joo, no. Jos on lauantaisin suljettu, niin ei maha mitään. Silti nyt täytyy tehdä semmonen, että otetaan vähän. Otetaan silti vähän ekstroja pois. Joo, no niin. Auki ei ollut ja, mutta vähän kevensi varustusta. Tuossa jotakin ulkomaaneilla ja hiihtäjää kävi 3 kappaletta. Pysähtyivät tuossa ja joivat juomia, joita heillä oli mukana, toisin kuin minulla ei ollut mukana. Niin. Mulla nyt jäi tämä epäkaupallinen yhteistyö, yksipuolinen sellainen, niin suorittamatta Coca-Colan kanssa tällä kertaa. Olisi kyllä maistunut. Luotin taas liikaa siihen, että näin alkusesongista niin olisi jo lauantaisinkin auki, mutta ei oo. Eli kun on tämä niin sanottu vaihtopäivä, niin on niin vähän kävijää, että ei kannata pitää auki ja vielä tähän aikaan vuodesta, niin nyt sitten ei ole auki. Eli olisi pitänyt ottaa juotavaa. Mä ihmettelin, että miksi joku on illarilla siinä, mutta nyt sitten mä tajusin, että sehän on varmasti lähtenyt kuuleskaas tonne offareille. Tosta noin pääsee Pyhätunturille ja Lainiolle ja minne niin kuin niin pääsee laskemaan semmoisiin paikkoihin, missä ei muita ole. Niin fillarilla tähän vaan laudan kanssa tai suksien kanssa ja sitten tonne tunturiin, mutta nyt lähdetään takaisin ja pois. Alkumatkasta kattelin matkoja, arvioitsin, niin 11,7 on nyt. Mutta se on tosi multa kotoota, että jos lähtisi tuosta ihan kylältä, niin meiltä on siellä Jounin kaupalle taitaa olla 12,7, niin ei kun 2,7, niin nopeasti laskettuna 9 kilometriä Jounin kaupalta tähän, eli 18 edestakaisin. Eli on mennyt aika tämmöiseen niin kuin mössökeliin, niin ihan sopivan mittainen retki. Kesällähän tämmöinen tuntuisi aivan niin kuin naurettavalta, mutta talvella, niin tämänkin mittainen on ihan jees. Eli nyt sitten lähden mä takaisin päin ja samaa jälkeä kuin tulinkin. Sen takia tää nyt ihan, mä ihmettelin sitä, kun että missä välissä nämä lumet on tullut, että miten nämä on ehtinyt tulla tähän ennen kuin, tai sen jälkeen, kun tästä on mennyt toi kahvilanpitäjä, mutta eihän ne ole tullutkaan sen jälkeen, vaan tai siis tässähän on ollut puoli vuorokautta välissä, se on tullut yöllä, koska tänään tänne ei ole kukaan ajanut. Jos ajatte lauantaina, niin kannattaa katsoa, että mikä kaffila on auki, jos haluaa kaffilassa käydä. Ja jos ei halua, niin kannattaa se juotavaa ottaa matkaa, jota en ottanut. Mutta eihän tässä nyt mitään isompaa katastrofia ole luvassa, että tässähän voi körötellä nyt rauhassa vain takaisin. Nythän tietysti voisi mennä katsomaan, että onko myöskin Karilan navettakalleria kiinni vai oliko se ihan vain tämä vain, mikä on kiinni. Kyllä tää nyt selkeästi niin kuin vähän niin kuin latisti tunnelmaa, kun ei saanutkaan sitä kolajuomaa, johon oli, ja munkkia, johon oli niinku henkisesti valmistautunut. Nythän mulla niinku selkeästi näyttää, että energiatasapaino tässä menee niinku negatiiviseksi. Enkä onnistunut saamaan samaa määrää hiilihydraattia, jotka kuluu tällä retkellä. Mut nyt on silleen jännä, kun tulee tätä, kun
toiseen suuntaan mennessä. Tänne, siis tänne päin tullessa niin koko aika piti polkea, niin nyt on tämmönen niinku jatkuvasti tämmöstä pientä alamäkeä. Välillä tasaantuu ja sitten pitää polkea ja sitten taas lähtee mäkiä alas. Tämä on paljon lepposampi ja kepeämpi tähän suuntaan. Akusta näyttää menneen mittarin mukaan 1/4. Mä oon vähän skeptinen tuohon Shimanon tohon näyttöön, että mä olen niinku useamman kerran havainnut sellaisen, että sit siinä vaiheessa kun se näyttää, että puolet on mennyt, niin käytännössä siellä niinku sillä ei pääse läheskään sitä matkaa, minkälainen on siihen mennessä. Vai toinen vaihtoehto on se, että mä oon sit siinä niinku puolessa, kun on puolet akusta mennyt, niin sitten niin paljon väsyneempi, etten polje enää yhtä voimakkaasti. Se on tietysti kanssa mahdollista, mutta mä en niinku sitä mä en myönnä. Mä vahvasti uskon siihen, että Shimanon syytä on, että se huijaa, että akkua olisi paljon jäljellä, koska mulla on niinku vähän monta kertaa käynyt niin, että se akku loppuu sitten, kun mä oon sen niinku passailu silleen, että kyllähän tossa nyt voi vielä boostilla vetää. Tai sitten mä olen niinku alkanut ekolla menemään sen sijaan, että se olisi offilla, niin se on loppunut just sitten just ennen kotiylämäkeä, joka muuten nyt on kanssa sen verran liukas, että taitaa mennä kävelyhommissa, vaikka olisikin tota virtaa tuolla. Ja vaikka olisi kuin pattia jaloissa, koska mulla on nyt toi näköjään toi mun takarengas, niin se on vähän kovahko. Saattaisi olla niinku sillä lailla, että näihin talvikeleihin voisi pistää pikkasen vähemmälle ilmalle. Mut tota, koska sillä on ollut enempi painoa, niin olen sitä pitänyt sitten vähän kovempana kuin eturengasta. Ettei mene ihan länään. Mut tota, tässä nyt sen huomaa tälleen talvikelillä, sutii herkemmin. Ja sitten tietysti viime talveen verrattuna, niin mä ajoin kesällä aika paljon tota asfalttia, monta sataa kilometriä. Ja sitten tota, on tullut kanssa sitten, no tullut maastoa kiertua aika paljon siinä kesällä. Niin tota, se on niinku aika paljon kulunut nuo nappulat tuossa kesän aikana. Että pitää pohtia sellaistakin vaihtoehtoa, että jos se fillari lähde vaihtoon, niin et lähtisi sitten ainakin tuo takarengas. Että kun mä oon nyt vähän niinku silleen, mähän silloin viime videolla pohdin näitä tämmöset, että pitäisi tehdä semmonen testivideot, lähtis testaa noita fillareita, vielä en oo kerennyt. Mut sitten vähän kuuluu semmosia huhuja, että sieltä olisi niinku tulossa uusia malleja. Ja tota, sen myötähän mä en ole nyt sitten niinku edistänyt oikein millään tavalla tätä fillarin hankintaa, vaan mä oon niinku jäänyt odottamaan, että mitä sieltä tulee. Koska tota, harvohan ne huononee. Et jos ne tota, jotakin hommia on sinisesti korjattu, niin täällä on siellä jees. No niin, täällähän tulee toinen pyöräilijä vastaan. Terve! Kotamaja on kiinni, jos menet. Joo, mä tiedän sen. Joo, mä ajattelin, että petyt jo valmiiksi, että jos... Siinä on petytty jo. No niin, hyvä. Mä petyin vasta siellä pihassa. Mä olen aivan nyt Coca-Cola ja munkki. No se kotaosentaa. Joo. Jees, mutta ei kun hyviä pyöräilyjä. Niin, siinä nähtiin, että toiset ne on ottanut etukäteen selvää. Tota, ei tarvitse sitten pettyä niinku just sillä hetkellä, kun tekis mieli, vaan voi pettyä valmiiksi. Mulla on sellainen vika, kun mä oon niin lähtökohtainen optimisti, niin pettyin aika tiuhaan. Että pessimistihän ei pettyisi koskaan, kun lähtis liikkeelle siitä, että mikään ei kuitenkaan ole auki. Ja jos on auki, niin tavara loppu. Mutta minähän tietysti uskon ja toivon, että kaikki järjestyy. No, alkohan näitä pyöräilijöitä olla.
Terve. Joo, eli sehän on sitten niinku 10 yli 1. No joo, sehän alkaa sitten tosissaan kyllä jo. Sehän alkaa sitä pimenemään. Eli ei se ihme, että tuo alkaa tulla hämärämpi. Eli silloin 12 kantturoissahan se niinku about siellä korkeimmillaan on. Ja sit sitä lähdetään sitten taas kohti pimeää ja näin pilvisellä kelillä, niin se menee vähän nopeammin, se tuntuu. Mutta onneksi pyörässä on valot. Se, että mä en tiedä, onko tullut millekään videolle. No perhana! No kaatuminen tuli videolle. Ei pitäisi lähteä tolle kurkkiin, mutta mä olen katsoa, mikä lupinenhän tää mun tää mun. Niin. Niin siis kun mä oon aina antanut palautetta näistä permeistä, mitä mulla on. Tää lupinen lamppu, mallimerkki tää en muista, mutta tää oli se kallein. Jotta sai eniten tehoja, koska mä ajattelin, että täällä niillä saattaa olla tarvetta. Niin, tämähän siis valesee ihan poskettoman hyvin. Ja tossa on niinku tommosia tehosäätöjä, että on niinku pitkää ja lyhyttä valoa ja sillai. Mutta se mikä täytyy tällä niinku laadun suhteen sanoa, niin tämmöseen niinku rynkyttävään menoon, mitä itsellä on ollut, niin multahan niinku petti noi kiinnitysruuvisysteemi tuosta toiselta puolelta yhdellä lenkillä kokonansa. Ja sieltä on niinku, sieltä lähti sitten niinku jengat niinku irti ja pois. Ja nyt ollaan sitten niinku, onneksi siinä on toisella puolella kiinnitys, mun piti siirtää toi toiselle puolelle tankoa toi kiinnite. Nyt jos näin niinku jälkikäteen miettis, niin mähän tekisin ton sillä, että mä ostasin niitä kaksi tankokiinnitteitä. Nyt ei enää kannata, koska toinen ei mene kiinni kuitenkaan siihen. Mutta siis se, että kun se on ton yhden ruuvin varassa ja tulee tämmöstä niinku rynkyttävää menoa varsinkin kesällä maastossa, niin sehän sitten ei kestä tommonen. Se on ilmeisesti tehty varmaan tälle niinku maantiepyöräilyä varten toi ajatus tossa. Ja mä nyt kuitenkin olisin olettanut, että se kestää pidempään. Täytyy muuten nyt tsekata, milloin mä sen itse asiassa ostin, koska siinähän mä en tiedä, onko siinä jonkun sortin takuu. Kun eihän toi nyt on niinku mun mielestä suunnitteluvirhe. Tosin en mä tiedä, että auttaako se yhtään, että hommaa toisen tai saisi uuden tilalle. No auttaa se sen, että sit mä laittaisin kahdella kiinnikkeellä sen, niin silloin se. Niin mä ostin tää jostakin ulkomailta. No taas olisi pitänyt ostaa Suomesta. Yleensä mä ostan Suomesta, mutta se oli niinku, silloin kun mä tätä halusin, oli vähän sitä saatavuusongelmaa suomalaisessa kaupassa. Ja sitten tilasin tuolta jostakin ulkomaan kaupasta tämän lampun silloin. No, olkoon. Mutta jos nyt hommatte tämmöisen lampun, niin kattokaa sitä kiinnityssysteemiä minkälainen. Jos se on vain niin toiselta puolelta kiinni, niin ostakaa yhdet ylimääräiset kiinnikkeet, niin se on molemmin puolin. Niin silloin siinä, niin kuin, vaikka tulee niin tärinää, niin siihen ei tule samalla lailla sitä vääntöä siihen. Koska se niin molemmin puolin tukee. Et jos tukee vain yhdeltä puolelta, niin sitten se on niin sen varassa. Olin tyhmä, kun en asiaa ajatellut. Ajattelin, että ne on niin miettinyt homman, mutta ei ne ollut. Tai sitten ne myyvät vaan semmoista niin vajaata settiä ja
olettavat, että kaikki ostavat lisävarusteena sen toisen puolen kiinnityksen. Mutta jos hankin tämmöisen uuden, niin katson, että se on kahdesta kohtaa kiinni. Joo, nythän tää on mukavaa röllöttelyä alaspäin, kun on niin kuin melkein koko matka tätä tämmöistä alamäkeä. Vauhtikin tuplaantunut toiseen suuntaan verrattuna. Yli 20 mennään. Pääsisihän tässä kovempaakin, mutta kun mä en muista missä kohtaa ne oli ne vesistöt, niin mä en halua tulla silleen niin kuin äkkiseltään niihin. Tos muuten kun vedin turvat tuonne pepelikköön, kun eturengas haukkasi tuolta pehmeälle, kun yritin kurkkia tuonne eteen. Siinä oli ensimmäinen vesistö, niin sehän tässä talvipyörällä se on kivaa, että kun ei se haittaa vaikka tuonne kaatoon, kun se on niin pehmeitä. Eikö pölistelee vaan sitten lumeet pois fillarista ja itsestään ja jatkaa matkaa, niin ei siinä ole sen ihmeempää. Se tässä on muuten tässä, kun alaspäin tulee, kun on tuolle enempi vauhtia, niin sitten sitä niin kuin noissa mutkissa lähtee sitten tietysti oikomaan, kun haluaa mennä maasta suoraan, eikä tehdä kyrkkiä mutkia, niin tälleen alkutalvesta, niin menen aina sillä hilkulla, että uppoako rengas ja lähdetäänkö sitten katsomaan, että miltä näyttää lumen syvyydet. Joku on muuten hiihtänyt täällä. Minkähän takia? Kyllähän kyllä ladutkin menee. Pitäisikö alkaa raivoamaan niin kuin samalla tavalla, että hiihtäjille, kun ne tulee tänne pyöräily- kautta kävelyreitille, että kuin minkälainen, jos tuosta lähtisi ajaa fillarilla tuommoisen pyöräilyreitin. Tähän on ikävästi tullut tämmöisiä hiihtosuksen uria. Siellä se menee. Ai. Nyt pitää varmaan ruveta mekastamaan, että mitä peliä tämmöinen. Kyllä täällä ladutkin on. Ei mitään. Sitä tullaan perään pilaamaan pyöräreittiä. Ja ne tajuaa, että sukset tekee semmoista uraa, ettei fillarilla pääse. Jaa, se on koiran kanssa. No sitten saa mennä. Koiran kanssa kulkeminen on ihan jees. Joo. Noniin. Nyt enpä paheksu ollenkaan. Sehän on tosi hienoa, että hiihtää täällä. Niin kuin koiran kanssa hiihtäjät on ihmisiä. Mut on hiihtäjiä. Ei tarvitse väistää eikä muuta, että menkää vaan. Menkää vaan. No. Hey. I just said that no need to go sideways. I can follow you, but. Tuolta mennään noin. Katsomaan, että onko Karila auki. Joo, se olikin ulkomaan elävä koiran kanssa. Toi on niin kuin semmoinen ainut hiihtomuoto, minkä mä ymmärrän, että koiran kanssa mennään hiihtämään. Se on ihan kivaa hommaa. Muutenhan hiihto ihan perseestä. Mutta nyt meillä on semmoinen, meillähän siis toi meidän Iita-koira kuoli tuossa toissapäivänä. Toissapäivänä kuoli. Olisi täyttänyt 12 nyt tässä, mutta se oli semmoinen, mikä tässä mun kuutaman kerran kävi hiihtämässä. Sen kanssa oli niinku toimivaa hommaa. Mut sitten Lillanhan, joka meillä nyt on vielä hengissä, niin sehän vihaa hiihtäjiä, niin ei sitä voi viedä ladulle. Se syö ne siellä. Mut Iita oli vähän semmoinen, että sitten se huomasi, että
ei tule liian pitkä lenkki, niin se lopetti juoksemisen. Eli varmaan miljoonalla videolla tulettua tästä ohi, kun on aina osunut semmoisen aikaa, että ei ole auki, mutta nyt on. Mennään käymään impparilla. Morjesta. Ei kyllä nää mitään meni. Kuuruu lasit. Kyllä sitä vaan ihminen osaa pettyä, kun mä luulen, että kotamaja oli auki, mutta lauantaisin kiinni. Kato, kun sitä oli mennyt siinä uskossa oli, että viimeinen kilometri, että kohta saa munkkia ja Coca-Colaa, niin ei saa. Onneksi oli tää auki. No siis nehän ilmoitti, että mä en tiedä onko nyt tänään, mutta siis viime viikolla aukesi. Ah, okei. Okay. No niin, no sitten. Teillä on kaikki koirat, siellä on yhtään koiraa enää. On meillä Lillan, toi newfoundlandilainen. Okei, sitten semmonen on vielä, joo. Kuinka vanhaksi ne elinet? Toinen kuoli aika nuorena. Joo, siis tankkihan kuoli viime vuonna 6-vuotiaana. Joo, tietysti minä kuulin. No siis se tippui suorilta jaloilta, että mä olin silloinkin koronassa, että en tehnyt, muuten olisin varmaan tehnyt, mutta sitä joko vaihtoehdothan melkein, että aortta repesi tai aivoissa repesi jotain. Että. Joo. Ja sitten taas toi Iita, niin sillä tuli tuossa pari viikkoa sitten niin paha keuhkokuume ja sen jälkeen, kun se siitä toipui sitten, niin sitten sillä tuli semmoinen, niin kuin, että veret ei hyytynyt, että se niin kuin vuoti sitten. Joo, siis vakavasta tulehduksesta voi tulla semmoinen niin kuin hyytymähäiriö. Mutta todennäköisesti siinä nyt oli jotakin muuta sit samaan aikaan, koska se sitten meni sitten aivan hitiin valtuus, hävisi kaikki punaisulut, se meni aneemiseksi sitten. Että, kun ei sitä nyt niin kuin ulos. Onko vähän se Iita? No Iita olisi täyttänyt 12 ensi kuussa. Että. Se oli niinku rotuiseksi se vanha, 10-vuotiaaksi hän elää keskimäärin, mutta tietysti se, mut se keskiarvo tulee tietysti siitä, että niistä osa kuolee tolleen niinku 4-6-vuotiaina. Joo, meilläkin se Iita oli niinku pari päivää aikaisemmin, me katsottiin, että nyt se siitä alkoi koko ihan juoksi jo lenkillä ja sitten se taas sitten romahti se. Niinhän siinä usein käy, että eläimet ja ihmiset ne virkistyy just vähän ennen kuolemaa. Että. Joo, sitten kun tietää, että tuntuu on elämänsä vireessä, niin tietää, että ylihuomenna on lähtö. Äkäslompolo merkkiä meillä on täällä. Moni kysynyt, minkä takia pitää olla, että miksi siinä on saukko, mutta äkäslompolossa on paljon saukkoja, mitä näkyy tuolla Äkäsjoessa. Niin täältä voi käydä ostamassa tämmösiä äkäslompolomerkkiä niin kyläyhdistykselle. Elikkä navettakalleriasta löytyi nyt sitten murua rinnan alle. Kolaa ja munkkia ja nyt on semmoinen virkistynyt olo. Nyt kotia kohti sitten ja samaa reittiä kuin mitä tultiin tännekin päin. Tuosta pääsis kyllä, mutta varmaan. Mutta mä en piti tuonne lumikenkäreitille vielä mennä. Se on, ei ehkä ole vielä siinä kunnossa, että se fillaria kantaa. Jännä, kun tuolla sisällä istuu, niin tulee sitten semmoinen niin vähän niin kuin semmoinen raukea ja viileä olo. Nyt olisi voinut nykästä sen
taas sen fliisin väliin, mutta ei se nyt ehkä ole niin, niin jetsulle. Nyt pitää varoa hiihtäjiä. Otetaan tästä tonne. No. Otetaan pidempää valoa päälle. Päätetään se vähän noin. Siihen oli merkattu lumikenkäreitti. Kyllä tässä menee tämä pyöräreittikin. Jäi vähän huonosti, kun nyt ei tullut ihan kunnolla katsottu, että mitä tuossa äsken luki. Että kun no niin, täällä on nyt, tonne menee toi vasemmalle lumikenkäreitti ja tänne oikealle niin pyöräreitti. Lumikenkäreittihän menee tuossa tonne niinku poroaidan vieressä tonne tahkokuruun sitten tosta. Joskus on mennyt, no viime talvella, niin silloin kun se oli vielä vähän niinku alkutalvea, niin meni fillarillakin, kun ei ollut kulkijaa, mutta näitä nyt on riittänyt, näitä, mitkä on ihan fillarille merkattu, niin riittämiin. Niin en ole kokenut tarvetta mennä tonne häiritsemään lumikenkäilijöitä. Ja sitten kun niitähän ei ole vedetty kelkalla, vaan ne on sitten pääosin on niin kuin talsittu, niin tähän aikaan vuodesta niin ei ole vielä ihan kovin jäässä. Niin ei välttämättä pysy fillari pinnalla. Mukava polku tämä tosissaan. Kehuin tätä jo toiseen suuntaan mennessä, mutta kehun uudelleen. Täällä on niin kuin vähän näihin mutkissakin niin kallistettu sitä lanaa, millä, tai mikä se nyt onkaan, reki, mikä siinä on ollut perässä, että tullut vähän bermiäköhän se nyt on sitten hienosti sanottuna. Noin, ja nyt varotaan autoja. Hyvin kapoinen tämä autotie. Siellä on yksi mökki tuolla tien päässä. Kovin usein ei mene autoja, mutta joskus menee. Kertaakaan en ole nähnyt, mutta teoriassa mahdollista. Ja nyt tullaan tässä tämä perinnön reitin pisteen kohdalle. Ja muita pisteitä mä en ole kovin montaa ja itse asiassa vielä niinku vongannut. Mutta ensi kesänä sitten silloin tehdään semmoinen lenkki, että kierretään nuo fillarilla. Ja katsotaan onnistuuko se. Tähän on kanssa muuten tehty tämmöistä mutkaa, kun kesällähän tää on aivan suora pätkä. Toki poihan siellä mutkitella, kun se on leveä, mutta siis silleen, että se ei vain tunnu mutkaiselta, kun siinä ei näy mutkia. Mutta nythän sen tuntuu. Joo. No niin, nyt olemme sitten, en muista jänkän nimeä, mutta siis suolla, joka tulee tuohon Äkäslompolon taakse nyt sitten, tai niinku toisella puolella on järvi, vaan lompolo, niin on niin siellä on sitten Jounin kauppa ja varsinaisesti kylän keskus. Tiedä, tulee jotakin valoja kovasti vastaan. Oliko sitten joku autolla? Olisiko joku latukone? Kun on niinku, tai sitten on kaksi ihan niinku vierekkäin. Tuplavalot. Jähän siellä tulee. Mielenkiintoista nähdä. Ei, kyllä ne oli fillarit vaan vierekkään siellä. Katso, kyllä nyt on ollut sankareita, että joku lähtenyt autolla jäälle. No niin kuin, ei, kyllähän kaksi pyörää. No niin, nyt tullaan takaisin sinne, mistä lähdettiin. Ja edellä on swingersejä siinä. Sellainen oli tämän päivän video ja lisää tulee taas, kun käydään lenkillä. Mukava oli käydä itsestä aikaa pyöräilemässä. Vähän oli pehmusta, mutta ei huono. Oikein sopivan mittainen lenkki tämmönen
No, mitä tästä tulee, 23 kilometriä mulle yhteensä. Pakkainen oli mukava. Sitten tietysti kun on kirkkaampaa, niin on kauniimpaa, mutta sitten on tähän aikaan vuodessa aika paljon kylmempää, että kai se pitää näillä harmailla ajella, niin ei tule niin jäätävä keli. Alkaa loppumaan akkuvehkeistä, niin lähden tästä kotia ja nähdään seuraavalla videolla. Ja jos tykkäsit, niin kommentoi ja tykkää, ja jos et seuraa, niin seuraa. Moro!